Toyota on tehnyt lupauksen tarjota jokaista mallistaan hybrid-versio vuoteen 2020 mennessä. Nyt markkinoilla on Priuksen lisäksi Auris Hybrid ja tämä uunituore Yaris Hybrid. Käydään kokeilemassa, miltä sähkömoottori tuntuu pikku Toyotan nokalla. Hybrid-malli painaa 115 kiloa enemmän kuin tavallinen 1,3-litrainen Yaris, mutta lisäkilot on saatu hyvin hävitettyä ajotuntumasta. Auto tuntuu yhtä näppärältä ja vaivattomalta kuin perusmallikin. Sen sijaan joustusta on jouduttu säätämään hieman napakammaksi, mikä tuntuu ajossa lievänä epämukavuutena. Pohjimmiltaan tekniikka on sama kuin toisen sukupolven Priuksessa, mutta 1,8-litrainen voimanlähde on korvattu 3 desiä pienemmällä moottorilla. Tehoa riittää hyvin tavalliseen arkiajoon, mutta maantien nopeuksissa hidas CVT-vaihteisto tekee kiihdytyksistä hieman verkkaista. Kaupunkiajossa Yaris on luonnollisesti parhaimmillaan. Kevyellä kaasunpainalluksella auto lähtee sähkömoottorin turvin liikkeelle ja tarvittaessa bensamoottori tulee mukaan huomaamattomasti. Pelkän sähkön avulla pystyy ajamaan 50 kilometrin tuntivauhtia ja maksimissaan 3 kilometrin matkan. Ajamisen helppoutta korostaa kevyt ohjaus ja portaaton CVT-automaattivaihteisto. Pienten ulkomittojen ansiosta myös pysäköinti on helppoa, mutta kääntösäde on pikkuautoksi yllättävän suuri. Vauhdin kasvaessa ohjaukseen kaipaisin lisää vastetta ja ohjaustuntuma on varsin huono. Myös jarrutuntuman osalta löytyy parantamisen varaa. Normaalilla jarrupolkimen painalluksella auto hidastuu aluksi varovaisesti, mutta sen jälkeen se suorastaan haukkaa kiinni. Toiminto lataa akkuja, mutta se tekee ajamisesta hieman kulmikasta. Viedään Yari seuraavaksi Risto Virtasen käsittelyyn Premier Parkkiin. Nyt kun meillä on täyshybridiauto kyseessä, niin mehän voidaan lähteä liikkeelle pelkän sähkön avustuksella. Polttomoottori ei tässä kohtaa tupia. Ollaankaan mukaan. Ajoasennon täällä Yariksessa saa suht mukavaksi. Ainoa, mikä kaipaisi pikkusen lisää pelivaraa, niin ratin syvyyssäätö. Bensiinimoottori astuu siinä kohtaa kuvion mukaan, kun tarvitaan lisävoimaa tai akkujen varaustaso lähtee laskeen. Moottori käynnistyy hyvin huomaamattomasti, mutta sitten kun lähdetään painamaan voimakkaasti kaasua, niin bensamoottori käy kyllä aika kovilla kierroksilla ja tänne sisälle kantautuu aika kova melu. Ohjaus vasten ratissa on hyvin kevyt, mutta ohjaustuntuma on erittäin hyvä, kääntyy hyvin terävästi, täsmällisesti, reagoi välittömästi ratin liikkeisiin. Alusta on mun mielestä hyvä kompromissi, pehmeyttä ja jämäkkyyttä. Sivuttaen auto ei juurikaan kallistele. Toki tietysti jarrutuksessa tulee painonsiirto, niin silloin auto miiaa jonkin verran, mutta ei yhtään häiritsevästi. Otetaan ESC-testi. Karva vajaa 80 nopeutta. Ohjaustuntuma on hyvin terävä, auto lähtee välittömästi kääntyyn. Sitten kun palataan omalle kaistalle, niin perä tulee pikkusen irti, mutta VSC-ajovakautus tulee hyvin terävästi mukaan. Sitten otetaan tähän loppuun vielä vähän terävämpi kierros, katsotaan miten Yari selviää sitten äärimmäistä tilanteista. Ja nyt kun löydään kaasu pohjaan, niin ensimmäisenä huomio kiinnittyy kovaa huutavaan moottoriin. Tuntuu, että siellä on kierrokset koko ajan tapissa ja melkoinen sisämeteli. Siinä kohtaa, kun renkaat menettää pitonsa, niin auto luistaa hyvin tasapainoisesti, ei tee minkäännäköistä äkkinäistä liikettä, vaan tämä on hyvin helppo pitää koko ajan hallinnassa. Ja täällä pitkän mutkan lopussa on töyssy, missä on testattu jousitusta. Yaris kevenee töyssyltä, mutta sitten kun tullaan takaisin alas, niin alusta ei jää yhtään ylimääräistä kertaa vatkaan. 100 hevosvoiman moottoriteho ei tarjoa mitään käsittämätöntä kiihtyvyyttä, mutta riittää hyvin tämän tyyliseen autoon. Täällä ei oikeastaan kaipaakaan enempää sitä tehoa. Uskoisin, että autolla varmaan suurin osa kilometristä tullaan ajaan taajama-alueella.